Olen Esa Junttila Save to Play Oystä. Tällä videolla näytän, miten voit asettaa oman yrityksen tiedot niin, että näkyy oikein s2p.fi-sivuston palveluntarjoajien listalla ja lisäksi, että siellä oleva uusi tarkastuksen tilauslomake toimii. Avaa verkkoselain osoitteesta s2p.fi. Valikossa lukee sertifiointi ja sen alla turvallisuuspalvelut. Kun rullaat hiukan alaspäin, niin täältä löytyy tilaa tarkastuskohta. Tämän työkalun kautta alueiden omistajat voivat tilata tarkastuksia omiin kohteisiinsa ja lisäksi kaikki palveluita tarjoavat yritykset näkyy täällä alempana oman listansa. Miten saat yrityksesi näkymään täällä? Se tapahtuu osoitteessa user.s2p.fi, eli hienosti englanniksi sanottuna user.s2p.fi. Linkki tuolle sivulle löytyy täältä suomeksi. Voit vaihtaa kieleksi tästä valikosta suomen ja sen jälkeen sivu toimii oikein suomen kielellä. Kirjoita oma käyttäjätunnus ja salasana ja kirjaudu sisään. Jos olet S2P-sertifioitu, niin tällä sivulla näkyy hiukan eri tietoja, mutta joka tapauksessa oman yrityksen tietoihin pääsee tästä kuvakkeesta. Vain yhdellä henkilöllä voi olla oikeus muokata yrityksen tietoja. Tässä tapauksessa kyseinen henkilö on Anton Levin. Jos haluat itsellesi oikeudet, klikkaa tästä, missä lukee pyydä oikeuksia hallita yritystietoja. Kun sen valitsee, avautuu automaattinen sähköposti, jossa on valmiina teksti, voit lähettää sen. Tämän jälkeen me täällä S2P:ssä annamme sinulle oikeudet määrittää yrityksen palvelut. Nyt kun S2P:n administrator on antanut minulle oikeudet muokata tämän kyseisen yrityksen tietoja, niin täältä löytyy nappi muokkaa tietoja. Kun aukaisee tämän, aukeaa ikkuna, jossa on kaikki mahdolliset tiedot. Voit muokata yrityksen nimeä, sitä verkkosivua, joka avautuu tuolla yrityslistassa olevasta linkistä, sähköpostia, johon tulee tarjouspyynnöt, ne kielet, joilla teidän yrityksessä palvellaan asiakkaita ja lisäksi ne maat, joissa te toimitte. Varsinaiset palvelut valitaan tästä listasta. Valitse ne listat, joita tosiasiallisesti tarjoatte ja sen jälkeen klikkaa tallenna. Palvelut näkyvät täällä. Tämän jälkeen pitää asettaa karttaan se alue, jossa teidän yritys palveluita tarjoaa. Valitse tämä viisikulmion muotoinen ikoni ja sen jälkeen klikkaile se alue, jossa palveluita tarjoatte. Kun alue on piirretty, voit muokata sitä tästä napista. Jokainen kulmapiste voidaan uudelleen sijoittaa. Jos klikkaat kulmapistettä, se katoaa. Ja lisäksi jokainen viiva voidaan jakaa kahteen uuteen viivaan vetämällä tuosta keskikohdasta tuo hiukan läpinäkyvä neliö uuteen sijaintiin. Ja tällä tavalla voi pikkuhiljaa asettaa alueen sellaiseksi, että se on juuri oikein. Muista lopuksi tallettaa. On myös mahdollista piirtää useampi alue. Jos esimerkiksi yrityksellä on toimintaa sekä Rovaniemellä että Oulussa, voit piirtää molemmat. Ja siinä se. Palataan vielä s2p.fi-sivustolle ja katsotaan, miltä tämä lomake näyttää. Täällä näkyy nämä kaksi aluetta, jotka äsken määritettiin, joten kun alueen omistaja tilaa tarkastuksen kohteeseen, joka on sillä alueella, niin tämän tilauksen tiedot välitetään kaikille niille yrityksille, jotka tarjoaa palveluita tuossa kohteessa. Voitte sitten olla yhteydessä alueen omistajaan ja tehdä sopimuksen tarkastuksesta. Näin helppoa se on.